Mikko Kokkonen, ihan aluksi onneksi olkoon liigauran ensimmäisestä maalista. Kerro hieman siitä osumasta. Kiitos. Se oli semmoinen... Henri just syötti hyvin tuonne takaviista ja pääsin siitä sitten one-timerin paumaattaan. Ja maali vahin repylän kautta sitten pomppimaali. Niin, ensimmäinen täysi liigakausi miesten ringissä. Miltä se tuntuu pelata tuolla kokeneiden liigakonkareiden kanssa? No ihan mukavalle on alkukausi tuntunut. Kyllä siellä aina joutuu hereillä olemaan, että konkarit on aina konkareita ja tekee vähän hyviä semmoisia kikkoja, että joutuu olemaan hereillä koko ajan. Tuntuuko, että silti sopeutuu hienosti joukkoon? No kyllä, nyt on niinku päässyt ihan kokonaan mukaan. Että edellisesti olisi ollut aika repaleisia, niin nyt on ihan täysin mukaan. Tänään sitten Savon derby vastassa Kalpaa. Mitä tältä peliltä voi odottaa? Kova luistelupeli on tulossa, että Kalpa kamppailee kovaa ja luistelee hyvin, niin se pitää olla kovin. Onko tälle pelille mitään ekstra latausta, kun sentään paikallispelistä puhutaan? No kyllähän nämä lauantai-kotipelit olisi hyvä voittaa. Että kyllä nämä nyt, näitä aletaan nyt kääntää meille ja voitto tulee. Muutama harmillinen tappio tässä on tullut peräjälkeen. Onko joukkueen henki edelleen silti kopissa korkea? Kyllä se on hyvällä mallilla. Että pitää vaan uskoa siihen omaan tekemiseen ja lyö vähän lisää tulta vielä, niin kyllä se siitä tulee.